pystyy. Pikkusen sattaa, mutta tuohon tommosen pussiin tuohon katoksen päälle sattaa. Sinne meni. Sinne mennään luiskahti. Ainakin osa. Saatako, täällähän tulee hiki, mutta ei ole kovin monta saunojaa. Yksin tässä istun. Tää on lämmitetty nytten 1,5 päivää. Kyllä hyvät löylyt on, ei siinä mitään. Jes, järvikin tuossa vieressä. Sinne mennään kohta. Kamalaa porukkaa kattoo vaan valvoa. Se on vaan semmonen, että ei tuu mieleen, että tarvitsee karvaa vai. Sulla on oikein kamera. Otin välillä mukaan. Sitä nykyisin tuu pahin käytettyä, kun ottaa näyttällä kännykkää. Sama ottaa pupuissa koko sakki. Tässä vaiheessa kuitenkin. Se meni viimeillä varmaan 4-5 asti. Eikö meni? Vai menikö? Minun sydämeni valittu täällä. Oili. Tankkaa täällä sä taas. Rasseli, jos sinä odotan, että käytäis kaurahaa. Se on aina, työohjelmassa taas niin kuin ennen. Minä luulen, että se tukkat